Tämä on erään kolttanaisen käsityöpäiväkirja ja minä olen Minna. Tässä jaksossa puhutaan kolttanaisen päähineestä eli saamsitsista. Multa on jo hetken aikaa pyydetty, että voisinko mä kertoa tuosta saamsitsista enemmän. Eli saamsits on siis se kolttavaimon päähine, se semmoinen sarvilakki, mitä pidetään kolttasaamelaisen kansanpuvun kanssa päällä. Ja nimenomaan, että vaimot käyttää tätä lakkia. Muutkin naiset käyttää lakkia, mutta lakkia on siis 3 erilaista, tyttö, vaimo ja leski. Ja nykyään on sitten vielä suluissa 4 erilainen. Eli on kehitetty tällainen niin kuin naimattoman naisen lakki tai eronneen naisen lakki. Tämmöinen niin kuin moderni versio, kun kaikki ei nykypäivässä nykyisin ole vaimoja, vaikka ovat äitejä ja sellaista tarkoitusta varten. Mut tässä jaksossa keskitytään tuohon saamsitsiin. Mä pääsen näkemään Naskamummon saamsitsin ja sitten toi Heini kertoo vähän siitä saamsitsin tekemisestä. Sitten me Even ja Sarin kanssa vertaillaan meidän lakkeja ja sitten mä vielä näytän, että millä tavalla mä puen huivin siihen lakin päälle. Ja sitten myös katsellaan jonkin verran noita vanhoja kuvia koltista, päähineet päässä, että miten niitä on silloin ennen pidetty. Ja näitä vanhoja kuvia onneksi on aika paljon, koska siellä on kaiken maailman kansantieteilijät kulkeneet siellä Petsamossa ja sitten kuvanneet paljon kolttia. Et siitä syystä meillä on onneksi paljon sellaista kuvamateriaalia, esimerkiksi Petsamon ajoilta. Niin, tämä saamsitsi, käsittääkseni sitä kutsutaan myös sarvilakiksi, koska se on sellainen korkea ja siinä on sarvi. Niin koltilla sen käyttö on säilynyt niin kuin katkeamattomana entisajasta nykyaikaan. Eli sitä ei ole korvattu millään muunlaisella päähineellä. Kun taas muilla saamelaisilla, niin sarvilakin käyttö katkesi, jos mä muistan ulkoiskus 1800-luvun lopulla, syystä, jota ei tarkkaan tiedetä, että siitä on paljon arvailuja, että mistä syystä. Mutta he vaihtoivat sen siis sellaiseen niin kuin, ei sarvilakkiin. Mutta nyt viime vuosina hekin on lähteneet elvyttämään sitä niin kuin sarvilakkiperinnettä, että esimerkiksi Utsjoen puvun kanssa voi nähdä semmoisia sarvilakkisia naisia kävelemässä. Mutta nyt ei puhuta siitä, vaan nyt puhutaan tästä kolttien lakista. Ja joo, se menee sillä tavalla, että tytön lakkia saa alkaa käyttämään, no se on vähän häilyvä se raja, mutta tytöt. Ja siinä vaiheessa, kun menee naimisiin, niin kirkossa puetaan niin kuin sillä lailla se lakki, että pidetään huivia siinä suojana. Ja sitten sen huivin takana niin kummitäti pukee sille tulevalle vaimolle sen vaimon lakin päähän ensimmäistä kertaa. Eli siellä kirkossa tapahtuu se juttu. Joo. Ja no mitäs vielä? No ei ehkä tähän väliin sen kummempaa. Lähdetään nyt suoraan sinne Sevettiin, missä mä pääsen näkemään sitä Naskamummon saamsitsia. Ja niin, se saamsitsi on tällä hetkellä siis käytössä tämän Heinin äidillä, joka on siis mun serkku, jonka isomummo Naskamummo oli. Ja Naskamummo on antanut tämän lakin Heinille, no en mä tiedä kuka sen on antanut, mutta se Heinillä on kuitenkin se Naskamummon lakki nytte. Ja hän antaa äitinsä käyttää sitä, koska hän on tekemässä äitille lakkia, mutta kun se ei oikein... No Heini on vähän perfektionisti. Hän haluaa, että se on hyvä, niin se on vielä niin kuin vaiheessa se lakin tekeminen. Niin Leena käyttää nyt sitä lakkia.
lakkia. Ja sitten itse asiassa täällä Veslin ja Leenan tykönä me käytiin Heinin kanssa katsomassa sitä lakkia. Niin tämä on Naskamummon tämä saamsitsi. Oh. Mummo antoi sen mulle, tai niin näin, äiti käyttää sitä. Naskamummon tekemä, se on tosi hyvä. Se on hieno, kun se on niin pienistä helmistä tehty. Ja siinä on tosi toimiva tuo vian. Kato, lähdetään tänne vähän. Tää on kyllä upea. Ja täällä. Se on hieno, minä vuonna se on vain tehty, ei kukaan varmasti sitä. Onko tää ollut Naskamummon niinku viimeinen? Ehkä Ennen 50-luvulla. kuin leskelaki laittoi Joo. tähän. Mutta kiurathan kuului 50-luvulla, että tuo on siis sitä on käytetty silloin. Joo, ei kun mä polkasin jonkun päälle. Täällä on tämmöinen kökkö, aloittaisi. Kahvaköttö. Joo. Niin tässä on tosissaan aika tämmönen niinku tämmönen tiukka. Niin on. Kun mulla on no en mä nyt ulkoa muista minkälainen se on. Kenen tekemä sulla on? Sevenoffi Helena. Mm. Niin tekijän mukaan. Niin, sehän sen kertoo. Näinpä, eikö niin? Mm-hmm. Aina. Joo, se kuuluu olla niin oikeinpäin tuo saamsitsi. Ja tää on Naskamummon vyy. On, kyllä, joo. Onko se tää ollut hänellä itellä käytössä? On ollut. Helekatti. Onko se ollut näin kaponen? Se oli pikkuinen maa. Siis Naskamummo. Niin, Kato, mulla on jo näin paljon kun vuotta. hän piti vielä, mä en muista milloin hän sitten on jättänyt tuon vyön pois, mutta hän käytti koko ajan tuota vyötä. No on tässä kuitenkin vähän jatkovätkää ollut. Joo. Joo. Aloitetaan tätäkin tää. On tuolta vissiin. Tää on aika isoista helmistä tehty. Tuo on tehty isoista helmistä. Helmet tehdään anteeksi, vyöt tehdään isommista helmistä, että pienet helmet säästetty näihin päähineisiin. Joo. Okei. Että vyöt, harvemmin vyöt tehtiin ennen. Tai sitten tietenkin mitä on sattunut olemaan. Katsoppa, sieltä on purkautunut yhdestä kohtaa, pitää korjata. Tässä on. Huhhuh. Sitten täällä on mitä nää on? Niinku jatko. Eikö se on Korjaus, kyllä. Joo, se on ollut käytössä. Huivi, kato sitä. Se on aina huivi päässä kuuluu ollut. Niin huivi on tästä sitten. Joo. Mutta no sitten se on korjattu. Toi on niinku semmonen, että ei toi on niin antiikkinen, ettei sitä niinku silleen kantsi ihan tosi paljon käyttää. Mutta niin kuin näistäkin helmistä huomaa, tänne reunaan on tämmöisiä isoja sitten laitettuja. Nämäkin on niin tosi pieniä. No nää on niinku... Onko ne vielä pienempiä kuin nuo, mitä tuolla päällä? Taitaa olla, joo. Että onko tää se joku se 10/1, voisiko olla jotain sitä koko luokkaa? No veikkaan, että ehkä 11. Ei 10 ihan. No nämä isommat vois olla nuo. Minusta tuntuu, että tämä on 11 ehkä tämä about. Joo. No voisi olla jotain suurin piirtein 10. Mutta sitten nämä on varmaan jotain 13 ehkä. Joo. Ja sitten ehkä jopa 12 tuossa, mutta noin. Ja sinä saattaa olla 5-16 täällä. Joo. Niin kuin nämä on jännä, kun tässä on eri kokoisia. On, mutta sitä on käytetty mitä on ollut. Kato, tässä on niin paljon kaikkea, ei ole ollut helmiä, niin ei ole ollut. niitä on laitettu mitä on riittänyt. Ja tässä on aika paljon koristeita, tai siis silleen, että joskus vaan sitten kun ei ole helmiä, niin laitetaan vähemmän. Joo. Tässäkin on perkä sitten, niin tästä on useammasta kappaleesta tehty. Niin on tehty. Joo. Ei ole riittänyt nokku. Joo, voi hitsiläinen. Tämä on kyllä. Niin ja tässä on itse asiassa samanlainen, no nyt toi irtoaa tuolla. Samanlainen malli kuin mulla siinä Helenan tekemässä, eli tämä. Tämä on siis hyvin yleistä. Tämä on kaikista yleistä. Mä niin kuin, että välillä kyllästyttää tehdä aina tätä samaa. Mutta meidän suvussa on tätä käytetty ja sitten tämä on ehkä se yleisin malli on tämä just tuo. Joo. Niin nekin menee suvuttain ne kuviot. Niin, joo. Se on aika lailla nykyään hävinnyt, mutta kyllä on niitä tiettyjä sukukuvioita on. Joo. Mä en tiedä onko Mostnikoffilla mitenkään. Se on ollut ehkä toi, mitä on käytetty monesti. Ja sitten on niissä, kun katsoo niitä vanhoja kuvia, niin on vähän erilaisia, mutta aika tyypillinen on toi meillä ollut. Joo. Sähän sitten teet ihan turhaa työtä, jos nää teet ja mitään et sitten hyväksy.
Kato, mitä tämäkin on näin epämuotoinen. Mikähän tässä on? Niin siis Viant. Onko sillä mitään suomenkielistä nimeä? Ei. Ei. Mitä? Viantti. Tämä on aivan vammaisen näköinen. Ei sanoisi. Onko se kosturi? Ei ole, kun siis tässä on... Siis kun tässäkin on kaiken näköistä. Eli kun Heini on tehnyt näitä muutaman, mutta kun se ei ole mihinkään tyytyvän, se aina sitten niinku ilmeisesti hylkää tai jättää hautumaan. Ja... Joo, kun opettelen. Vielä en ole. Siis tässä tämä onkin kaiken näköistä. Laitetaan, ei nyt katsota sinne. Onko mikä sun eka? Siis ne on niin päihneessä sisällä. Okei, joo. Mutta siis, mutta siis niin tämäkin on ihan liian käyrä, että mä joudun tän nyt... No tää on niin ehkä eniten, mistä voisin ajatella. Mutta siis tää on niin mun täytyy purkaa tää ja sitten vähän muokkaa. Siis tänne on laitettu kiiloja ja sitten mä oon niitä kiilapaikkoja sitten vahvistanut tämmöisellä puuvilla. Joo. Siis tää on villa, siis toi huopatossun on silpunut ja tämmöisen tehnyt. Ja tää on sitten, mä oon tuolla tekosuonilangalla, mä oon tätä tikottanut. Niin, että se, niin se kovetus tulee siitä, ja että muoto haetaan myös. Ja muoto, että sä niin tikkaat. Niin. Mutta tässä on eri tapoja tehdä, että tämä on nyt tehnyt Aune Mettäpuron ohjeiden mukaan. Seuraavan ehkä teen Matleenan mukaan taas. No mitä eroa niillä niin on? Ehkä, siis mä en ole ihan muoto. Ei vaan ehkä se, myöskin se piston suunta, että Aune niin tekee näin, niin Matleena on se, että tällä puolella on näin ja sitten tällä puolella on näin. Okei. Niin sä niin haet nyt sitä, että mikä olisi se sinun paras. Että mä vähän niin noiden mestareiden opissa olen ja sitten katson, että mikä itse. Mutta tämän nyt on purkamaan. Että tässä on hauenkoukkusiima. On tähän laitettu, niin mä aion tämän purkaa. Tää vähän näin ja sitten mä aion muokata tätä vielä. Eli se on se, niin se pitää sen tavallaan kärjen tai mikä sen on. Niin ja tähän tulee vielä sitten toinen. Sitten kun ne helmikirjoitut verkkakappaleet on tässä näin. Joo. Niin sitten tähän alle, tämän keltaisen alle, niin siihen tehdään vielä tähän ja toinen. Niin toinen hauenkoukkusiima laitetaan vielä tähän. Okei. Niin tämä tämmöinen. Niin, tämä. Niin tulee tähän. Sitten siinä vaiheessa, kun nämä on jo paikoillaan nämä. Joo. Nämä. Niin justi. Kolttasaamelaisilla on, tämä on niin se vaikea, että se kuka tämän osaa, ne on semmoinen mestari. Että... Taituri, niin. Ja sitten perinteisesti ei kaikki naiset tehnyt näitä. Joo. Että ei varmaan kaikilta onnistu. Ei, mutta tosi monihan tietenkin teki. Joo. Näin, mutta ei kaikki tehnyt, koska se oli mestarinaisten hommia se. No Naskamummo teki. Naskamummo teki, joo. Naskahan oli mestari. Meistä me en tiedä, mitä se ei olisi osannut tehdä. Joo. Tekikö Anna-mummo, tiedätkö yhtään? Sitä en ole varma. Saattoi olla, ettei välttämättä Anna-mummo tehnyt, jos Naska teki. Joo, niin no joo, ne on sitten ehkä. En ole sitä ihan varma, mutta mä en tiedä sitten, Niin. Ei välttämättä. Mä en itse asiassa tiedä, tekikö Anna yhtään, mutta Naska ainakin teki moni. Nyt kun sä sitten joskus saat siitä sen oikean muotoisen, minkä haluat, niin mitä sä sitten seuraavaksi teet? No sitten kun se viant on hyvä, se viant pitää olla, niin sittenhän mä tietenkin, sitten tulee nämä kappaleet. Joo, sit sä teet niinku verkakappaleet ja rupeat tekemään helmiä. Niin. Tämä on Kallolasta tässä, tämä Kallolasta. Kötsö. Joo. Vaakka. Ja pauak. Mikä? Pauak. Pauak. Okei. Okay. Niin, tässä mä oon oppinut ehkä se, että pitää tehdä, niin kuin minä tekisin itse ensimmäisenä, aloittaisin tästä. Okay. Se tehdään viimeisenä. Että, niin kuin, kaikista vaikein on mun mielestä ehkä niin saada toimimaan tämä kötsö. Mutta siitä aloitetaan. Okei. Okay. Ja sitten tehdään tämä kallolas. Joo. Sitten vaakka ja viimeisenä pauak. Joo. Kun sä teet sen kappaleen, niin kiinnitätkö sä sen heti tuohon vianttiin vai teetkö sä kaikki kappaleet valmiiksi ja sitten vasta kiinnität? Joo. Kaikki valmiiksi. Mutta tässähän on kauhean semmoinen, sitten minä tein niin eka lakanakankaasta tai jostakin teen nämä kappaleet ja sitten sehän muuttaa sitä, kun tähän tulee nämä helmikirjonnot tähän, niin se muuttaa sitä, että se ei ole sitten niin kuin, sehän on vähän erilainen sitten. Että se pitää osata ottaa huomioon se, että se helmikirjoitakin tässä niin kuin muokkaa sitä veran olemusta. Niin.
Ja sitten jättää varaa aika lailla, että on sitten mistä ommella kiinni. Kai. Joo, mutta sitten kuitenkaan ei voi jättää, niin kuin esimerkiksi tässä kötse. Tähän ei voi silleen niin kuin hulluna jättää, koska sitten se muuttaa sitä. Mutta esimerkiksi mihin mä tykkään, niin mä niin teen tämän walk, niin mä teen sen aika isosta. Joo. Ja sitten muokkailen sen sopivaksi tähän. Joo, niin just. Mutta ei ne ole ennen, niillä ei ole ollut kuin niin nykypäivänä verkkaa tuhrailla isoja paloja, vaan ne on tehnyt Just eikä melkein. niin. Että niin kuin tässäkin tämä on tehty monesta kappaleesta, niin ei ole ollut tuhlattavaksi. Joo. Niin. Niin kuin tämä tässä. Tämä on niin kuin, mun mielestä tässä niin kuin on näitä suvukuvioita. Joo. Mutta sitten nämä sitten tässä niin ohjelman kohdalla, niin nämä alkaa olemaan jo henkilökohtaisempia. Näähän tavallaan myös peittää se Joo, huivi peittää. Huivi. Joo. Ja sitten tämäkin, niin tämähän on aika monesti aika samanlainen tämä kötsö. Joo. Niin että niin kuin mä niin kuin ehkä näkisin. Mä en sano, että tämä on totuus, mutta mä ajattelen. Että mun mielestä tämä niin kuin kertoo, että me ollaan kohta samanlaisia. Joo. Että kaikilla on tämä. Sitten tämä kertoo se, että mihin sukuun kuuluu. Joo. Sitten tässä on jo sitten vähän henkilökohtaisempia, mitä halutaan näin. Joo. Ja sitten tämä sitten niin on ehkä jokaisella oma. Ja sitten semmoinen, mulle opetti semmoinen käsityömestari Anastasia Mosolevskaja, että ei kaikki voinut kantaa voimakuvioita, koska ei kaikista ollut siihen. Joo. Että piti olla tarpeeksi voimakas nainen, että se kantoi voimakuvioita. Joo. Ja sitten se, että myöskin se, että se on tavallaan, sehän voisi olla hirveä tragedia ihmiselle, jos se kantaa semmoista kuviota, mihin se ei kykene. Niin justiis. Että se pitää tietää. Että vähän kuvio naisen mukaan. Niin, että sitten myöskin se on suojelusta, mutta sitten se, että jos se on asioita, mitä ei kuulu sille ihmiselle, niin se voi olla onnettomuus. Mutta kuka pystyy sitten valitsemaan sen tekijä? Mutta jos tekee itse itselleen ja on tavallaan niin kuin, voiko sanoa suuruudenhullu ja valitseekin liian voimakkaita niin, kuvioita. se voi olla. Se on kuule, sepä se on se, että täytyy niinku tavallaan olla niin siinä inetsussa siinä hommassa, että tietää mitä tekee. Mutta ehkä niinku varminta on tehdä sukujen kuvioita. Mutta sitten niinku taas, mä en tee sitten tää puavok, niinku, että sitten on, että onko se niinku vähän semmoista ilmentääkö se sitten tekijänsä mielenmaisemaa just sillä hetkellä, että onko siinä niinku sitten, on siinä varmasti myös sitä, niinku, mutta tää puavok on monesti yleensä hyvin erilainen aina. Joo. Että se on, miltä milloinkin tuntuu, mutta niinku sitten taas... No sitä mä oon myös miettinyt, koska minusta se on vähän niin kuin eri paria jopa. Niin, että se on vähän niin kuin, että tämä on ihan oma juttunsa täällä, mutta ei tätäkään niin kuin esitellä, koska tässä on se hyvin näin. Ja sitten, niin kuin, mutta niin kuin täällä näin. Mutta ehkä niin kuin sillä lailla, että jos alkaa tekemään, niin tekee suvunsa mukaan, mitä omalla suvulla on ollut. Et mä oon aika silleen niin kuin tämän, mikä mä oon saanut naiskamamolta tämän pähnen, niin aika lailla tehnyt niin kuin... Sen mallin mukaan. Niin. Varmalla pohjalla. Että mitä sukua me ollaan ja mitä näin. Niin mä oon tehnyt sitten. Ne kaikki ne, mitä mä oon tehnyt, niin oikeastaan mä oon tehnyt näillä samoilla. Sitten puavok on sitten ollut jokaisessa omanlaisessa. Joo. Mutta sitten niin kuin... Että on uskaltanut lähteä sooloilemaan. Tai halunnut ehkä. Eli aluksi en halunnut, enkä uskaltanut se toisessa joo. Ja sitten kolmannessa oli sillä vähän, että joo, voisi tehdä vaikka mitä. Mutta sitten kun mä olin tekemässä sitä äitille, äiti halusi niin justiinsa näin. Ei siinä sitä auttanut tehdä. Joo. Että ehkä seuraavassa sitten, minkä teen, niin voi olla, että ei ehkä enää huvita tehdä just näitä samoja. Joo, niin justiin. Että sitten kun osaa sen niin kun vakion, niin sitten voi lähteä sooloille. Niin, ja sitten mä ajattelin, että täytyy sinne toiseen, sinne niin isän puolen sukkuun katsoa sitten seuraavalla kerralla. Niin just. Mun mielestä se Liisa, mikä Liisalla oli se, niin Anna mummolla oli samanlainen. Ai jaa, koska no sitä mä oon miettinyt, kun mä oon nähnyt sen Anna mummollakin, niin se ei ole tuommoinen. Tuo on samanlainen kuin mulla. mun. Se kuva, mikä Sonja on mulle antanut, niin siinä näkyy se Anna mummon kuvio. Niin se on vähän samantyyppinen, mikä Liisa mummo. Tästä näin. Kiinni. Eikä sen tarvi välttämättä, sä voit ottaa ne, ei sen tarvi olla kiinni, sä voit laittaa kato tähän näin ne. Mä mietin, että syökö tästä nää. Niin. Niin sitten laittaa vaan. Mutta sitten kun se säilytellään lakkia, kun ennenhän ei pahemmin säilytelty, vaan
Se oli No, aina oli aina päässä. päässä, Mutta niin. nykyäänhän meillä on vain juhlissa. Niin sitten se kuuluu laittaa sillä lailla, että mä tällä lailla sidon sen. Aina huiviin kääritään tietenkin, ettei palo siihen pääse. Ja sitten näin. Ja sitten se pähkinä säilytetään oikein päin. Siellä missä se onkaan, niin se on sitten oikein päin kuuluu olla. Se on niin sen pähkinän arvostusta. Mulla kovasti haluttaisiin niin kuin itsekin oppia tekemään toi vaimonlakki. Että oliko se nyt vuosi vai 2 sitten, Sevetissä oli sellainen kurssi, missä opetettiin, että miten toi vaimonlakki tehdään. Että siellä oli Aune Mettäpuro mestarina paikalla, en mä tiedä oliko muitakin opettajia. Ja sitten siellä oli kourallinen naisia opiskelemassa sitä, että miten se tehdään. Mutta kun mä valitettavasti asun täällä väärässä päässä Suomeen, niin eihän mä sinne sitten tietenkään päässyt. Mutta että kyllä mä uskon, että jossakin vaiheessa mullekin vielä se mahdollisuus tulee sitä, että mä voisin sen tekemisen opetella. Ja on erinomaisen tärkeää, että näitä lakintekijöitä tulee vielä, tulee uusia lakintekijöitä, koska se on jotenkin niin käsittääkseni niin vaikea juttu, että siihen ei ihan kaikkien kannata ryhtyä. Niin sen takia sellaiset, jotka luulee, että niiden kyvyt voisivat siihen riittää, niin minusta on tärkeää, että ne kaikki opettelee sen, että se taito ei katoa. Että niitä lakintekijämestareita, niitä on enää tosi vähän. Ja siksi mä ajattelin, että mäkin haluan sen joskus oppia tekemään siitä syystä, että se taito säilyy ja siitä syystä, että mulla voi todennäköisesti olla jossakin vaiheessa sellainen tarve, että mun tytär tarvii sitä. No joo, mutta lähdetäänpä nyt käymään siellä Even tykönä. Lyö ja tyhjä. Mä tulin Even tykökylään, kun mä tietenkin tunnen mun oman ton saamsitsin, mutta kun Evelläkin on saamsitsi, niin mä haluaisin verrata, että minkälaisia ne on. Ja sitten ensin just tässä ihmeteltiin tätä säilytystä, että mullakin on laatikossa sen takia, kun mä kuljetan usein tätä niin kuin pohjoiseen. Ja pitää olla valolta suojattu. Joo, nimenomaan. Katsotaan mitä löytyy. Sulla on kiinnostavaa, näytä. Mulla on tämmönen. Pari vuotta sitten muutimme, niin tässä on varovasti vaimon lakki. Ei mitään päälle särkyvää, Samchich, varo. Kunnon varoitukset, ei kukaan muuttotyyppi laita tänne päälle mitään. Joo. Täältä löytyy ja sullakin on tolleen Niin tälleen pystyasennossa niin täällä. kunnioittavasti, ettei Joo. ole ketarat pystyssä. Ja mulla on täällä tämmöstä maarianheinää, joka antaa tuoksua, mutta tää auttaa myös säilyttämään, ettei pikkusen se vielä tuoksu. Aina täytyisi välillä vähän uusata. Ei sulla ota henkeä sit se tuoksu? Ei se tartu niin vahvasti. Ei. Tää auttaa lähinnä. Ja sitten tämmönen niinku perinteinen setripuupalanen, mikä kans auttaa niitä. Ettei ainakaan koike mitkään menisi. Tässähän on villaa. Mä en ole hoksannut tommosta ajatella ollenkaan. Mulla on täällä vaan mun laukku ja sitten on Koru. Joo. Niin. Ja mulla on täällä näitä nauhoja, että minkä nyt haluaa tuohon reunaan laittaa, niin 2 eri väristä. Ja sitten tietysti nuppineuloja. Tiedätkö mistä nämä on? En. Nämä on sieltä Näätämön rajakaupasta, kun olimme menossa sinne Ävvin avaajaisiin. Ja mullahan ei löytynyt nuppineulat, niin sieltä löysin, kun pitää olla riittävästi, että saa sen huivin pahuksen pysymään. Ja kauheassa kiireessä. Kyllä. Me oltiin meidän Koltansaamen opiskeluryhmän kanssa ja opettaja kengitti oppilaitoksen autoa niin paljon kuin uskalsi sillä mutkaisella tiellä. Okei, ne on siellä. Nämä on sieltä, mistä mä olen älynnyt, että nyt mä säilytän ne myös täällä, että ne ei pääse katoamaan. No niin. Mä vaan asentaa. Joo. No katsotaan. Sulla on tummemmanpunainen. Niin onkin. Mulla on matalampi. Mä en ole tajunnut. Miten tätä voisi mitata? Näkyykö se sinne? Näkyy Oi siellä. anteeksi, me on siis ihan eri malliset näkyy. Joo. Koska se mallihan tulee tosiaan niin kuin tekijän mukaan. Ja tämän lakin on tehnyt Semenoffi Helena mun äitille 60-luvulla. Eli tämä on aika niin kuin vanha lakki.
Ja se on tehty, onko se tehty sinun äidinpään mukaan? Äidinpään mukaan, mutta onneksi tyttärelle, eli minulla on aika samanmuotoinen kupoli. Niin Koska tämä on tehty minun pään mukaan. Domna Fofanov on tämän tehnyt. Ja Joo. tämä on niin kuin minun mummon suvun malli ja Fofanovin malli. Ja minä muistan, kun tätä sovitettiin siellä, Joo. niin Domna sanoi, että mummon otsako on tämmöinen korkea. Joo, no niin, joo. Niin just. Ja itse asiassa näistä kuvioista kans näkee, että kun mun mielestä Domna käytti just tuommoista pyöreitä paljon. Voin olla väärässä, mutta hän on tehnyt niinku, koska siis Fofanovin malli, hän on tehnyt niinku sit sulle niinku sillä niinku Fofanov-ajatuksella. Et mehän siis Even kanssa ollaan sukulaisia. Even isä on mun pikkuserkku, serkku. Serkku. Ja minä olen sinun lasten pikkuserkku. Joo, näin päin. Ja siis niin kun me ollaan, minun isä ja niin kun Even, minun isä ja Even ukki oli veljeksiä. Niin sitä kautta, isän kautta sukua, kun tää on taas niin kun sun mummon puolen suvun malli. Oho, Ja nämäkin on aivan erilaiset meillä täällä. Kato. Joo. Eli tässä on tää Evellakin kuvio. Otetaan nyt vähän uusiksi, kun toi katkaisi toi puhelin ton kuvauksen. Ja tässä on sitten niinku mun. Ja sulla on nyt se nauha kiinni, mulla ei ole nauha. Joo, mulla on koko ajan se nauha kiinni. Sitten kun pitää lähteä puhupäälle jonnekin, niin on aina semmosia vähän semmosia niinku Hektisiä hetkiä. Joo, hyvin sanottu. Mä menisin sanoa vähän rumemmin. Mutta Ei riitä, että itsensä pukee, kun pitää koko perhe laittaa. Joo, niin mä oon siinä niinku oikassut. Mulla oli tässä kans kiinni, mutta mä otin tätä varten nyt irti. Okei. Joo. Tässä on tää mun nauha. Mulla oli pitkään semmoinen sininen nauha, mutta mä nyt, oliko se ennen niitä Sevetin juhlia, vaihoin tämän värisen nauhan, koska mä olin Evellä nähnyt, että silloin tämän värinen nauha ja se oli tosi hyvän näköinen. Niin mä sitten vaihoin itsellekin sen värisen nauhan. Mulla on täällä vielä solmukin jäljellä, että mä oon vaan nappassut tämän päästä pois ja heittänyt tonne säilytykseen. Elikkä puhutaanko nämä nauhat nyt tässä loppuun? Joo. Tässä on se juttu, että kun nauha on, mutta se pitkä nauha liittyy tavallaan siihen, niin kuin siihen tytön lakkiin. Et tytöllä on pitkät nauhat ja liehuvat vapaana. Joo. Et se on niinku vaikea selittää. No liehuvat vapaana, koska tyttö on vapaa. Sitten jos joku tekee niinku semmoisen löyhän solmun sinne, Aika sinne alas sinne aika nauhaan. alas, joo, niin se tarkoittaa, että nyt on löytynyt joku, ei nyt välttämättä vielä kihlattu, mutta nykyaikana voisi sanoa, että poikaystävä. Niin, tai se on Joo. vähän sekin ajatus, että se, joka varraa sen tytön ja tykästyy, niin se vähän solmasee siihen. Joo, niin just. Joo. Se on semmoinen niinku poikaystävän merkki. Mutta sitten vaimo, joka on niinku naimisissa, niin se pistää ihan kunnon rusettisolmun, mutta ei jätä mitään pitkiä liehukkeita. Koska mun mielestä kerran tätä naurettiin, että se on muuten aika niinku epämääräinen viesti, että jos on kovin pitkät liehukkeet ja on vaimo, että eikö se silloin vähän niinku tarkoita, että tämmöiset niinku kiinnostelis vähän tämmöiset syrjähypyt. Potentiaalisesti Joo, täältä. Niin joo. Elikkä siis tämmöinen pieni nätti rusetti täällä niskassa. Ja sitten täällä on, Ja jos on huivi, niin eihän se sieltä näy. ei näy, mutta niinku, kyllä se näkyy, jos sen ottaa. Ja sitten Kyllä. täällä on vielä tämmöiset, mäpä aukasen, solmiamisnarut. Nämä on ihan villasta tehty, villalangasta Mulla on ihan tehty tämmönen mulla. kuminauha juttu, kiristysjuttu täällä. Elikkä nämä tulee niinku tän läpän alle. No katsoppa, kun ei näy ollenkaan. Otetaanko lähemmäs? Joo, eli täällä läpän alta laitetaan noin kiinni. Rosettisolmuun se tulee niinku tänne niskaan. Sitten tää läppä peittää sen ja sitten toi... Mä en ole itse asiassa ihan 100 varma, että missä tämän solmun pitäisi olla. Että pitäisikö senkin olla ton alla? No mä oon pitänyt alla. No kun mä oon pitänyt päällä. Onko se pitänyt paremmin sen lakin päässä sitten? Tämän kanssahan saa aika ryhdikkäänä olla, että se ei lähde keikkumaan. Ja... No mulla ei itse asiassa pysyy päässä kuin tatti. Et siinä mielessä onneksi mulla ja äidillä on samanmuotoinen pää. Elikkä tämän kanssa voi kyllä vaikka diskot tanssahtaa, eikä lähde mihinkään. No vaikka niin. vähän niin kuin olisi rajumpikin meno, Joo. että siinä mielessä kyllä Joo. pysyy oikein hyvin. Mutta monesti kolttavaimot kulkee aika ylöinä ja kantaa sitä lakkia silleen kauniisti. Niin, ja tää pitää laittaa vähän tuonne takaraivolle, eli se ei ole mikään tämmöinen niin kuin lippalakki. Ja siis otsatukka, tätä tukkaa kuuluu
näköjään. Ja mulla on se ongelma, kun mulla on tämä mummon otsa. Joo. Tämä on niin korkea. Joo. Ja tästä kun pitäisi se mennä tosi kauas, niin sittenhän minä kuljen tosi niin kuin varovasti ja ylvästi, että mä en paljon kumartele. No, mulla taas kun on niin lyhyt otsatukka, niin mä en ole niinku keksinyt, että miten mä sen nätisti survon tonne alle. Et kun oikeastihan se kai niinku menee silleen, että tehdään tähän jakaus. Sitten 2 pitkää lettiä, jotka vedetään tonne. Mut, no niin, ei siis onnistu. Niin mä oon tehnyt sen ratkaisun, että mä jätän tämän otsahiuksen niinku siihen näkyviin. Ja monet tekee, mun mielestä Lumikiven Anna tekee ihan samalla lailla. Niin justiinsa. Täällä on tää pyöreä muoto. Ja mulla on sitten toi neliskanttinen. Ja semmonenhan näissä usein on ollut vähän niin kuin näissä persiolaismatoissa, mitkä solmitaan käsiin, että tämäkin on käsityötä ja on mennyt satoja tunteja varmasti tämmöiseen tekoon, niin että ihminen ei saa olla täydellinen ja tehdä täydellistä. Että pitää jättää niin kuin, että ei saa ihan täydellistä, niin äsken tässä just katselin, että missä kohtaa tässä se sinänsä virhe on. Joo. Niin täällä ei mene ihan täsmällisesti nämä, että ne ei mene niin kuin ihan siinä järjestyksessä. Niin tänne se Domna on laittanut sen virheen. Ja sulla oli se joku piru-juttu siihen kanssa. Niin, eikö se ole silleen, että niinku piru pääsee työstä pois? Että niinku tällä lailla. Missä sulla se on se virhe? No mä en tiedä missä se on se virhe, mutta kun mulla oli purkaantunut jostakin, mun pitäisi korjata. Mutta toi on ollut tosi kauan. Tuossa näkyy keskellä kuvaa. Ja kun se vähän niin kuin jää sinne huivin alle, kato tossa. Aivan. Niin mä en ole korjannut. Ja se on nyt se on vaan pysynyt siinä, niin mä oon antanut sen olla. Ehkä mä jossakin vaiheessa sen korjaan jossain aikaiseksi, mutta niin kauan kun se nyt pysyy, niin olkoon. Ja siinähän se idea ainakin, mitä minulle on helmiteitä opeteltu, tosi vähän minä olen niitä tehnyt, mutta kuitenkin, että kun ompelee näitä, nämä helmethän ommellaan 1 kerrallaan kiinni. Ja aina muutaman jälkeen tehdään se solmu, koska jos pääsee tuommoinen purkainen, niin ei koko hitsin rivi lähde sieltä parisemaan kesken juhlia. Mä en ole tehnyt solmuja. Niinkö? Ja on pysynyt. No niin. Joo. No, mutta olipa kiinnostava tää vertailu. Kyllä. Et sitten ymmärtää ne erot, kun näkee 2 vierekkäin. On. Ja kuitenkin tässä on se sama idea, että punainen, sitten on tämmöistä oranssista kellartavaa verkaa täällä sivussa. Et tosi perinteiset mallithan meillä molemmilla on. Joo. Ootko ikinä nähnyt muuta kuin punaista? Koskahan se tulee? Varmaan tulee kohta se hetki, koska vöissäkin on jo muutakin kuin punaista. Se punainen on ollut tosi perinteinen. No sepä onkin, mutta tiedätkö muuten? Niin. Koska tämän tekijöitä ei ole niin paljon ja tämä on niin suuritöinen. Ja onko se silleen, että sit kun on yksi niin kuin semmoinen perinteinen, niin sit voi lähteä niin kuin, revittelemään. Eli sitten kun taas saadaan elvytettyä tämän tekemisperinne, munkin tekisi mieli opetella tämä, mutta kun tämä on semmoinen niin kuin kaikista vaikein kolttakäsityö, mitä on, niin en ole vielä pystynyt, kun asun nyt väärässä päässä Suomeen. Niin sitten kun tulee tekijöitä ja ne rupeaa tekemään itse itsellensä enemmän, koska tämähän on kallis teettää, niin sit voi tehdä niin kuin muukin välisiä. No ehkä heini en voi tiedä, olla heini se. on kyllä niin perinteinen, että lähtisikö hän revittelemään. Niin. En tiedä. Niin. Jää nähtäväksi Heini, että mitä teet. Nyt tuliko Mielenkiinnolla odotetaan, että minkälainen disco-sämsik sieltä pärähtää. Pitäisikö meidän kokeilla sovittaa? Kokeillaan, tuostahan se peili. Näytetään vähän. Tuoltahan se peili löytyy. Joo, hetkinen. Niin sulla on enemmän tekemistä, kun sulla on pitkät hiukset. Kyllä. Niin sä laitat ihan vaan niinku... Yleensä mä laitan ne kiinni, mutta nyt mä oon just hiljattain leikkauttanut nämä niin lyhyet ja mulla ei ole nyt ponnaria täällä mukana, mutta mä laitan ne täältä niskasta kuitenkin kiinni. Joo. Ja se niskassa kiinni oleva osa myös menee tästä välistä, niin sekin pysyy siinä. Niin ja sulla on toi kuminauha. Mulla on kuminauha, että mulla ei ole tämmöistä kiristyssysteemiä, mikä ehkä on jopa parempi. Ja sitten kun sulla on tämmöistä villaa, niin sehän ei liu hiuksissa ja muussa. Kiinnostavaa, en ole koskaan nähnyt, kun sä koet lakiin. Siinä on aina ihan oma pukeminen riittää. No niin. Sori jos tuijotan, mutta tämä on tosi kiinnostavaa. Ei haittaa. Ja sitten just se, että kun on korkea ottaa, että saisi vähän tukkaa näkyviin. Joo. Sulla jäi tästä tuolla. Tuo jäi törröttämään. Noin. Se on vielä niinku, vai kuuluu? Kato, kun sulla on tuolla noin helmet on niinku, onko tarkoituksella? Ei, se on nyt tuolta. Nyt se. No niin, nyt. Ja sitten jos mulla olisi hiukset kiinni. Laitan tänne vielä pois. Joo. Jos mulla olisi hiukset kiinni, niin menisi vielä sieltä tuolta.
Okei, eli niin sä solmit. Mä solmin tänne Niin, sä solmit läpään sitä alle. Joo. Tänne näin. Joo, oota mä nostan tätä. Niin. Noin. Tänne minä sen kiristän Joo. ja solmin. Oukkidoukki. Ja mulla on mahdottoman pitkät niinku, en tiedä olenko vääriä vihjeitä antanut, mutta näitä saakin sitten kiskoa, ettei jää niin semmoiseksi Joo, niin vihjailevaksi. ei se Ei se huivin alta niin näy. Joo, niin justi. Välillä minä käytän lakkia ilman huivia. Joo. Ja silloin on tarkempi se, että miten se tukka täältä asettuu Tuo olemaan. on tossa toi. Laitetaan toi niin. Joo, se vähän nyt liikahti. Tää on muuten aina se, että Tämä se on. niinku- Ja ihan hirveästi ei vittu snuppinuolia tähän laittaa Joo. näkyy. Tuonnekin mä laitan aika... Pitäisi olla semmosia Joo. luumunvärisiä nuppineuloja löytää jostain. Ne ois. Mulla kato täällä ylhäällä sitten on huivin värinen. Niin. Sitten tässä on semmoset niinku Niin. lyhkäiset. Niinpä. Mut periaatteessa. Niin. Onko se sulla nyt kuinka niinku... No kyllä- sä niinku heiluttaa Jos minä päätä? mossaan, niin tää heiluu. Joo, mut pysy päässä. Pysypäs. Joo. Pysy. Mossa. Pysy. Kokkelepa Okei, sinä no sen. minä mä kokeilen. Eli mä lähden niinku, vaihtaaks puolta? Vaihda. Liikkeelle näin, että pidätäs nyt hetki kun mulla on tämmönen, tää on yleensä niinku tälleen tuplasolmulla, koska, Nyt minä vetäisin tosi pienen solmun vaan mallin vuoksi. joo, En minä ihan näin löydetä Joo. lähtisi liikenteeseen. joo. No, En ole nyt Mä luen naimisiin menossa, niin ei ollut ihan niin no itse, tän olisi voinut tietenkin. Mä vetän sen niinku tommosen kaksinkertaisen solmun tohon. Mutta tätä se on se saamenvaatteen pukeminen. Tää ei niinku hetkessäkään, Joo. ei riisuminen eikä pukeminen. Ja mä katson tonne peilistä. Mä laitan ensin ottatukan niinku hyvin. No ja sit mä vaan, otetaan noin tältä. Sitten mä vaan asetan sen niinku tähän. Joo, sulla kans kääntyy. Joo, ne kääntyy täältä näin. Ja Sulla menee tosi hyvin tänne sinun niinku kallon muotoon. joo, se. kato, saman mulla Ihan on pää kuin älytön. äitillä. Joo. Ja sitten, Mulla on täällä aika paljon löysää tässä takana. joo, näin niinku asetellaan. Sitten seuraavana, nyt se on vähän vinossa. Ui, nyt mä kiskasin. Eikö itse asiassa, joo, No niin, se on parempi noin korkea. joo, niin onkin. Laitan vähän tonne noin. Noin. Sitten seuraavaksi mä solmin nää. Niin, ne on ne Katsoppa villalangat. sen, että näkyykö se tosta Näkyy kuvasta. hyvin. Eli mä solmin nää tänne. Tää Se asettuu pitää niinku- tosi hyvin. Ja sulla tämä on tämmönen niinku ihon ja kallon myötäinen. Mulla on siinä kauheasti tyhjää. Et siinä on ajatellut, mulla oli pehvaan asti pitkä tukka silloin kun mä menin Joo. naimisiin. Niin jos sinne sen lettikranssin tekis, niin sille on Joo. jätetty tänne varmaan Noin. tilaa, koska se on se perinteinen tapa. Ja sit kun toi on kiinni, että yleensä mä peilaan vielä sivuprofiilin, että se on riittävän takana, kun tällä laittaa helposti eteen. Aivan. Ja sit mä solmin niinku nämä. Se on miten noin ylös. Joo. Kato, kun se Okei. jotenkin asettuu tähän. Aivan. Ja otas nyt. Noin. Se ja tulee sit ihan mä tonne vedän sen- takaraivolle. Vedän sen, tää on kiva kun ei näe. Vedän Joo. sen toisen solmun siihen niinku vaan päälle. No niin. Sitten yleensä, nyt se jäi jotenkin hassusti, kun en mä nähnyt. Mutta ei se ole yhtään hassun näköinen. Joku siellä on välissä. Tuo. Mutta se näyttää kuitenkin. Noin. No niin, nyt. Sulla kato nousee tonne aivan ylös tuo Joo. nauha. Tästä lähtee jo nousemaan. Sitten mä laitan tän niinku kohdilleen. Joo. Kun sä yleensä... Se helposti saattaa liikahtaa Juliinkin aikaan. Joo, joo. Ja sitten itse asiassa laitan sitä vähän niinku... Niin nyt sä ylikäiset sitä alas. Joo. Joo, sulla on tommonen tekniikka. No, Tiedätkö? No kyllä se oli no tekniikka. mut katoppas tonne. Niin. Sä oot vaan niin paljon pitempi, että siksi näyttää, että sulla on tosi Niin. iso. Mutta Joo. Ja sitten näytetään noin takapuolet tonne. Nyt me ei itse nähdä, että miltä se näyttää. Mutta tältä se niinku näyttää. Noin. Ja kumarretaan vähän Ja tuo tää on tosiaan tämmönen... päällipuolet. Voi hyvin diskoilla. Et onneksi äitin niin pää on hyvin samanmallinen kuin mulla. Meillä on kummallakin tosi pieni pää. Koska sinun äiti viimeksi on tuota käyttänyt? No äiti teetätti, kun äiti muutti vuonna 1966 Sevettijärvelle opettajattaraksi. Ja jossakin vaiheessa se on sitten teetättänyt itsellensä tällaisen lakin. Mutta hän ei ole sitä koskaan silleen niin kuin varsinaisesti käyttänyt. Okei. Koska siihen aikaan niin kun oli hyvin tarkkaa vielä se, Kuka sai että voiko suomalainen puoliso käyttää niin kun tätä lakkia.
Ja mun ymmärtääkseni äiti yritti, mutta se ei ollut jotenkin suotavaa, niin sitten se vähän niin kuin jäi. Ja sitten kun mä menin naimisiin ja halusin käyttää kolttapukua, niin äiti antoi tämän sitten mulle. No niin, Ja mulla tää on ollut aika ahkerassa käytössä. kyllä, todella. Et mulla on vanha ja sulla on Mulla on uusi. aika Mut silti niin kuin kuitenkin, Joo. kato mä korjaan tosta. korjaamaan. Et näin tää puetaan. Niin. 2 eri tapaa. Tää oli kyllä opettavainen tämä. Kyllä. Tämä joo, sammutetaan vaan valot. Joo. Niin mikä, sä sanoit tosta jotakin. Niin kun minä aina katson, että mulla on lakki vinossa ja keikahtaa, niin tässä menee vähän tämmöinen kaarevuus, mikä välillä näyttää siltä, niin kuin lakki ei ole puettu oikeaan muotoon. Joo, se on itse asiassa pyöreä niin kuin näin. On. Kun taas mulla on myös pyöreä, mutta taas edessä on vähän Sulla tällaista. on semmoinen, niin mulla on vähän erilainen, niin mä aina katson, että minä on pukenut lakin vinnoja, ja se onkin tää muoto. Se muuten tekee myös paljon, kun huivi on tässä. Jos huivi on vähänkään vinossa, niin näyttää, että lakki on. Totta. No niin. No mutta hei, tää oli hauskaa. Tää oli kiinnostavaa. Me ollaan Even kanssa näitä niin kuin uuden polven lakin käyttäjiä. Eli me ei oikeastaan niin kuin tiedetä ihan tarkkaan kaikkia kotkotuksia ja sääntöjä, ohjeita, mitä tuon lakin käyttöön liittyy. Ja se oikeastaan liittyy siihen, että meidän äitien ikäpolvi, niin no tämä on nyt rankka yleistys. Meidän äitien ikäpolvi ei käyttänyt sitä lakkia, vaan meidän niin kuin mummojen ikäpolvi käytti. Eli siinä jäi niin kuin tavallaan yksi sukupolvi väliin. Ja no riippuu vähän siitä, että kuinka paljon on ollut kontaktissa mummonsa kanssa ja onko mummo ollut vielä hengissä siinä vaiheessa, kun me on siirretty lakin käyttöön, siis meidän sukupolvi, niin riippuu paljon se, että osataanko me sitä käyttää sitä lakkia tai ei. Ja että on sitten yritetty eri lähteistä katsoa, kysellä, tutkia sitä, että miten sitä lakkia oikeasti pitäisi käyttää. Että yksi hyvä lähde niin kun, lakin käytön opetteluun on tietysti nämä 2 sukupolvea, se mummosukupolvi, joka käytti niitä lakkeja, mutta jos sellaista ei ole, niin myös vanhat valokuvat on hyvä lähde, ja niistä mä oon katsellut kans yhtä sun toista. Ja tosiaan, kun mä sanoin, että meidän mummot on niinku käyttänyt niitä, niin silloin aikoinaan, kun oli kyläjuhlia, silloin kun mä olin lapsi, niin siellä aina niinku purjehti nämä mummot kolttavaatteissa ylvästi, ja itse asiassa se lakki päässä, että kolttavaimot oli ennen vanha aika pieniä, tämäkin on yleistys, ja sitten kun ne meni se lakki päässä, siellä ne oli niinku puolta isompia, ja tietysti kun ne tapas tuttuja, niin ne siellä jutteli ja seurusteli ja ne oli niinku sellaisena rykelminä siellä. Ja totta kai kun heillä oli ne hienot vaatteet, ne erottu sieltä niinku juhlista. Ja nyt taas kun tämä meidän vanhempien sukupolvi ei niitä niin käyttänyt, vaan nyt me ollaan niitä seuraavia. Niin jossakin vaiheessa huomattiin, että itse asiassa, että me ollaankin niitä mummoja nyt, jotka menee sinne juttelee ja parveilee ja iloisesti keskustelee ja tervehtii toisia. Eli tavallaan siinä on jäänyt se yksi sukupolvi niin kuin välistä. Mutta mä toivon, että nyt tämä niin kuin tästä etenee. Ja uskon, että se käyttö ei katkea, koska se kävi jo niin syvällä kuopassa notkahtamassa. Mutta että jotenkin kuvittelisin, että omat lapset ainakin on niin kuin kasvaneet siihen puvun käyttöön niin, että ne osaisi sitä sitten jatkossakin käyttää. Eli tulisi uusia vaimollakin käyttäjiä, tulisi uusia vaimoja, jotka käyttää sitä. Tai niin kuin mitä tahansa kolttanaisen päihinettä. Joo. No niin, nyt mulla vähän karkas tämä ajatus käsistä, mutta ei se mitään. Lähdetään nyt katsomaan tuonne Sarin tykö, että mitäs me hoksattiin tästä meidän yhteisestä lakkikeskustelusta. Hyvillä. Helmi tippu. Mistä tippu Helmi? Oikeesti. Tippuko sulta vai multa? Minkä värinen? Mihin se Mihin on? se joutui? Eikö se on mun sormessa kiinni? Valkoinen. Valkoinen helmi Se on varmaan multa täältä. Joo, tuolta. Kato, kun mulla on jo purkautunut, Joo. mutta kun se ei ole lähtenyt.
Hyvin lähti liikkeelle. Mä oon siis niinku helmi irtos ja mä oon Sarin tykönä kylässä vertailemassa näitä saamsitseja, koska Sarilla on myös saamsitsi. Ja huomasin sen, että sit vasta kun näitä katsoo niinku vierekkäin, laitapa siihen, niin sit vasta näkee ne erot. Kun ei niitä päässä näe. Sullakin on paljon korkeampi. Kun mä olin kuvitellut, että mulla on hirveän korkea. Mutta ei se olekaan. Mulla on aika korkea. Mä oon sitä itsekin ajatellut, että se on aika korkea. Joo. Ja sulla on taas sitten ihan erilainen kuvio. Kerropa, mistä tää on niinku tullut sulle tämä lakki? Tää on tullut mummolta. Et mummollahan oli 2 näitä, mä oon ymmärtänyt. Joo. Että tää olisi niinku se jälkimmäinen, niinku uudempi. Joo. Laitetaan toinen tohon. Täällä on kato tää nuppineula. Otanko pois? No, mullakin on kato nuppineula. Se pitää olla siellä aina. Saanko mä vähän katsoa? Joo. Eli tässä nyt niin nopsasti kun katsoo eroja, niin sun lakissa on paljon kapeampi tämä nauhan paikka. Sitten siinä on enemmän korkeutta ja sitten on erilaiset kuviot. Että tässä on tätä samaa verkon silmäkuviota, mutta se on niin kuin eri tavalla tehty. Ja sitten on pyöreän muotoista kuviota myöskin. Mutta sitten muuten niin kuin nämä tällaiset täällä ylhäällä on aika samat, eikö niin? On, joo. Ja sitten myös nuo pystysuorat on tollaisia, että niissä myös on se pyöreä juttu tuossa näköisellä. Niin on. Mutta muuten on niinku samanlaiset, mutta ihan erilaiset. Tämä vuorihan, mikä täältä vilkkuu, niin sen minä olen itse tehnyt jälkeenpäin uuden vuorin tähän. Joo. Ja se ei ole täysin kiinni täältä. Niin justiinsa. Niin tää on siis myös vanha lakki, jos se on kerta sun mummon lakki. On se silleen vanha, joo. Minun mielestä mummo käytti tätä silloin, kun hän on käynyt niitä leutteja esittämässä, niin silloin Joo. käyttänyt tätä lakkia. Joo. Ja mä oon ymmärtänyt, että Kannaksen Helena olisi tämän tehnyt. No kun tääkin on Kannaksen Helenan tekemä. Ja no itse asiassa tässä on ihan samanlainen täällä niinku tämän korvallisella oleva kuvio. Tuo kolmio. Joo. Ja sitten, no näytäpä sieltä takaa se läppä. Sullahan on mellevä. Kun mä oon miettinyt sitä, että tämä läppä täällä on tosi vaatimaton. Vaikka yleensä mä oon ymmärtänyt, että tuon pitäisi just olla se, niin se hieno, vaikka se jääkin sinne niin suojaan, huivin suojaan. Tässä on tää läppä tehty selkeästi isommilla helmillä kuin tää muu lakki. Joo. Mä oon miettinyt, että onko se läppä sitten koristeltu jotenkin jälkeenpäin. Mullakin on isommilla. Ai jaa, ehkä se on sitten joku juttu, että se on isompi. En mä tiedä. En tiedä. Ja sitten jos katsotaan vielä tää niinku ihan lakin päällä oleva kuvio. Nyt taas löytyy eroja. On ihan erilainen. Ja tästäkin näkee, että tää on paljon isompi. Nyt nämä on ihan rinnakkain. Niin kuin toi sun se läpän yläosa. Joo. Ja sitten on, itse asiassa tää on tosi kaunis kuvio. Tommonen, siinäkin on niitä pyöreitä muotoja. Mutta ihan erilaisia. Joo. Et tässä on tosiaan melkein kaikki on tämmöisiä niin kuin kulmikkaita ja kolmiomaisia. Sulla on paljon pyöreitä. Joo. Mikä sun mummo oli siis omaa sukuaan? Sverdlov. Tää on kyllä kiinnostavaa. No otetaanpa sitten sivuprofiilit vielä näistä. Onko mulla samassa asennossa edes? Ei, Noin. se on ihan kuin toi lipan kulma olisi jotenkin ihan erilainen meillä. Niin on. Ja se niin kuin sulla tulee paljon pidemmälle tänne toi lakki. Tämä on kyllä kiinnostavaa. Et päässä ne näyttää jotenkin niin kuin aina niin samanlaisilta, mutta niin. Mä itsekin huomasin, että tässä sen vasta näkee sen eron. Totta. Varsinkin näin päin, kun katsoo niin kuin tämä osa tästä nauhasta tänne, kun alkaa tuo lippa, niin siellä on tosi paljon niin kuin tätä mittaeroakin. Joo, niin on. Niin sit mitä? Sulla oli tässä jotkut helmet. Tästä vielä roikku. Niin kuin minä olen nähnyt, että joillakin on silleen, niin kuin tästä vielä tehty semmoista niin kuin tavallaan pyrstöt. Mulla on väärinpäin. Niin Sullakin on mulla väärinpäin. väärinpäin. Käännetäänkö näin päin? Niin, tämmöisiä isoja helmiä. Ai niin ne oli tässä kiinni.
Niin, tai sitten mä laitoin niinku semmoiset tavallaan niinku täältä sä kiinni. laitot, joo. Ja pujotin näitä niinku semmoiseen Joo. ketjuun ja sitten tein niinku näin Joo. ja näin. Ja Mites niin kävi? riippuu johonkin kirkon lattialle. Se on aiheuttanut vähän actionia siellä. Niin, tarttu johonkin kiinni Joo. ja se lanka katkesi ja sitten kuuluu vaan niinku pientä rapinaa ja minun helmet sillä pitkin kirkon lattiaa. Joo. Sinne ne taisi jäädä. Niin. Tuli nyt mieleen semmoinen villi ajatus, että kun mun mielestä mun lakki on muuten ihan nätti, mutta kun sitten tää niskajuttu on tämmönen vähän niinku, Vähän köpö. vähän krouvimpi, vähän köpö. Entä jos tekisikin itse uuden? Entä jos... Ei kun mä en ajatellut semmosista, vaan mä ajattelin niin kuin sillä lailla, Kokonaan uuden. että ottaisi tästä kaavan, tekisi jonkun hienon helmikuvion, ratkoisi tämän pois ja vaihtaisi. Jaa, niillä on tapana Eikö lähteä. näin? Niillä on tapana lähteä. Mm. Ratkoisi tämän pois ja vaihtaisi. Mitenkäs? Aika rohkea. No sitä mä just mietin, että mitkä lakkijumalat mulle nyt suuttuu sit, jos mä näin tekisin. No ainakin pitää muuten korjata. Kato, kun mä en muista kumman puolen mä näytin äsken. Tosta on siis rikki. Mutta myös toiselta puolelta oli rikki. Tosta. Eli täällä onkin kahdessa kohti. Ei ihme, että helmet tippuu. No niin. Mutta sitten siihen uuteen niin voisi laittaa just jonkun tämmöisen. Niinpä. Niitä tilanteita varten, kun pitää lakkia ilman huivia. Kyllä se joskus sieltä näkyy. Niin. Otetaan tähän loppuun vielä tämä kiinnitysasia, koska mulla oli nämä villalanka punotut jutut, mutta sulla on tällaiset niin kuin, hei näähän on samettinauhat. Tää on ollut niinku samettinauha. Se on nyt vähän kulunut tuosta, mutta Sulla on sellaiset ja sitten sulla kans tulee nämä niin kuin nauhat sitten tänne. niin se mikä on tuossa edessä, niin se jatkuu tänne. Joo. Niin just, sullakin on ihan lyhyet nämä nauhat, kun sehän oli tärkeää, ettei liian pitkällä roiku ne nauhat. Mut tosi hauskat. Hei, tiedätkö mitä? Kiitos paljon, että sain tulla tänne katselemaan näitä lakkeja. Kun näiden eron tosiaan huomaa vasta tälleen vierekkäin vertaamalla. Niinpä, eipä näitä muuten ole tullut kauheasti vertailtua. Niin. Kiva kun kävit. Sitten kokonaan oma lukunsa tässä lakkikeskustelussa on tuo huiviasia. Että niiden kaikkien kolttanaisten päähineiden päälle kuuluu pukea huivi, vaikka nykyisin näkee paljon lakkia käytettävän myös ilman huivia. Jotenkin mun henkilökohtainen mielipide on se, että ainakin vaimon lakin päälle, ja miksei myös lesken lakin päälle, no siitä mulla ei varsinaista mielipidettä, mutta ainakin vaimon lakin päälle kuuluu se huivi. Että silloin kun mä käytin tytön lakkia, niin mä ujostelin sitä huivia sen takia, että se tuntui ihan järkyttävän mummomaiselle. Se oikeasti tuntuu mummomaiselle. Niin sen takia mä oon esimerkiksi ollut sitä mieltä, että mun tyttären ei ole pakko käyttää huivia sen tytön lakin päällä. Koska on siinä huivissa niin kuin omat kotkotuksensakin, että jos sattuu niin, että huivi on kahisevaa materiaalia, niin sehän kahisee tässä korvia vasten. On tosi vaikea kuulla keskustelua. No, sitten esimerkiksi, jos olisi tarvetta käyttää kuulokkeita, niin kuin jos olisi vaikka tekemässä jotain työtä, mitä tekee silleen, että edustaa puku päällä, niin ne kuulokkeet, no ei se toimi, kun siinä on se huivi välissä. Ja muutenkin lakin kanssa pitää vähän miettiä, että miten ne laittaa päähän. Ne on hankalat. Ja no riippuu huivin matskusta, mutta se voi olla sisällä tosi kuuma se huivi, että jos sitä niin kuin pitää tässä. Et ennen vanhaahan ne onkin pitänyt sillä tavalla, että ne on niin kuin sisällä laskeneet sen huivin tähän harteille ja sitten ulos lähtiessään laittanut sitä. Mutta koska se ei ole aina niin yksinkertaisesti se huivin pukeminen, niin sen takia mä en ole ihan niin saletti, että toimiiko se niin kuin nykypäivänäkin yhtä helposti. Koska ennen vanhaa niissä huiveissa ei niinkään mun käsityksen mukaan ollut hapsuja. Mutta nyt on aika pitkät hapsut, ainakin mun huiveissa. Ja oman mielipiteeni mukaan tämä on niinku vaikutusta, muiden saamelaisten vaikutusta, koska hehän pitää huivia tässä ja niillä on tosi pitkät hapsut. Mutta jos vertaa muiden saamenpukujen huivien hapsuihin, niin mä oon tehnyt silleen noin puolet siitä pituudesta.
just sen takia, että sitä huivia pidetään eri lailla ja se solmun tekeminen on hankalaa, jos on hirveän pitkät hapsut. Mutta sen takia on tehnyt ne, koska ne on niin näyttävät. No joo. Joo. Ja kun nyt mainitsin tuossa, että se pukeminen ei ole aina niin helppoa, niin mennäpä nyt katsomaan, että millä tavalla minä sen huivin puen mun lakin päälle. Nyt ollaan meidän vessassa. Ja mä oon tässä nyt laittamassa tätä pukua päälle, niin mä näytän, miten tää huivi laitetaan. Ja se on nyt tässä mulla hartioilla. Ja tää on siis 4-muotoinen huivi, mikä on taitettu tälleen kolmioksi. Tälleen. Tässä on mun oma tekemät hapsut. Eli homma lähtee liikkeelle näin. Tuolla on peili, niin mä tuijottelen paljon siihen. Tää pitää saada tästä niinku löytää tämän keskikohta. Tää on tietenkin liukasko mikä. Tälleen. Ja sit pikkasen vetää tolleen yli tosta. Noin. Sitten mulla on täällä tää nuppineula. Niin mä teen silleen, että mä tosta laitan sen tuolla nuppineulalla kiinni tolleen. Tolleen noin. Ja no niin, nyt ollaan näin pitkällä. Sitten no ei tullut ihan keskellä, mutta no korjataan. Ootas, missä se on se nuppari, se jäi nyt on. Noin, eli vähän kumpas suuntaan sen tuli. Tonne päin. Noin. Ja neulallakin. 100. No nyt on. Noin. Sitten kun tässä on tätä aika reilusti, niin mä käännän tästä kasvojen vierestä tänne, niin kuin tänne vähän sisäänpäin. Että se menee mukavasti tossa ja toi jää tonne, ettei se jää niinku liian pitkäksi lörpäkkeeksi tonne. Noin. Ja sitten seuraavana on se kaikista vaikein kohta, kun mä tykkään pitää tästä tuplasolmua, mutta kun tässä on nämä hapsut, niin se tekee tästä vähän vaikeampaa. Ekan solmun tekeminen on ihan easyä, kun mä haluan noin hapsut tohon noin. Noin. No nythän se olisi nätti, mutta nyt se ei pysy. Ja sen takia mä haluan tänne toisen solmun. Kyllä tarvii vähän peiliä. Ja sitten noin hapsut pitää saada niinku silleen nätisti, niin mä yritän, sormet pitää saada hapsujen välistä. Mä yritän tehdä se nyt tälleen päin. Nyt ei tuu hyvä. Tuli sotkunen. Otetaan uusiksi. Noin. Kiristetään ja tosta. Tarkka homma. Siis nämä hapsut on kyllä, ne on nätit, mutta ne on käytännössä aika työläät. Otas nyt. Sitten kun mä katson peilistä, niin peilin avulla on tosi helppo tehdä solmu. Tuli vielä huonompi. Mä otan nyt ihan alusta alkaen. Eli noin. Sitten tehdään noin, että saa kaikki hapsut tuohon. Noin ja tuolta noin mukaan. Nyt mä en niinku löysää ollenkaan tällä välin. Mä en voi katsoa tonne peiliin. Enkä mä voi katsoa sinnekään, kun muuten menee sekaisin. Noin. Ei tuu nytkään hyvä. No aika hyvä. Tää saa vaan kellata. Ja sitten tää vääntö tuolta ylhäältä tietysti vinoon tällä välillä. Ja noin. Ei se niinku täydellinen ole, mutta nyt mä teen sit vielä niin, että nyt mä otan ton vielä kerran auki. Katsoppa, kun tää nousee ylemmäs tästä. Vielä kerran auki ja sit mä niinku tällään sen vielä kerran kiinni tosta. Tosta noin. Noin ja tälleen. Tulikohan se keskelle? Aika hyvin. Mä näytän teille. Onko se keskellä? Mut vähän tää meni vinoon, koska tää puoli on ylempänä kuin tää. Mutta mä päätän nyt olla välittämättä siitä, eli tää on ihan
kelposuoritus. Eli tällä lailla laitetaan toi huivi tuohon lakin päälle. Jotenkin musta tuntuu, että vaikka mä nyt on näyttänyt yhtä sun toista ja vaikka mä oon puhunut yhdestä sun toisesta Samsitsiin liittyvästä asiasta, niin jotenkin niin kuin musta tuntuu, että tää silti jäi jotenkin köykäiseksi tää jakso. Mä toivon, että sä saitte tästä paljon irti, mutta jotenkin, koska mä itekään en tiedä ihan kaikkea siitä lakista, niin on hirveän vaikea sit kertoa niitä kaikkia merkityksiä ja historian juttuja ja tunteita ja sellaisia. Mutta että tämmönen tästä nyt tuli. Ja vaikka tämä oli hirveän pitkä, niin silti tuntuu, että jotenkin vaan liippastiin pintaa. Et tuntuu, että voisi kertoa niin paljon enemmän ja paneutua niin paljon enemmän. Mutta no en minä tiedä. Joka tapauksessa oli tosi mukavaa, että katsoit tänne asti. Ja mun mielestä olisi mukavaa ja kiinnostavaa jatkaa keskustelua tästä lakista. Esimerkiksi tämän jakson kommenteissa tai sitten Facebookissa tai missä nyt. Ja mä tiedän, että mulla on paljon suomalaisia katsojia. On kyllä mukavaa keskustella myös teidän kanssa. En tarkoita nyt sitä, mutta että mä toivoisin myös, että kolttakatsojat laittaisi jotain kommenttia siitä, että miten he on itse kokenut lakin käytön aloittamisen tai lakin käytön yleensä, ohjeiden saamisen, neuvojen saamisen ja minkälaista palautetta on saanut. Ja sitten ehkä niin kuin sellaisilta, jotka ei käytä kolttapukua, niin sellaisilta katsojilta toivoisin niin kuin näkemyksiä siihen, että no mitäs mä toivoisinkaan? Ihan mihin vaan. Ihan mihin vaan. Tärkeintä on kuitenkin se, että keskustellaan. No niin, nyt rupeaa menee höpinäksi tämä jakso. Mut kiitos kun katsoit ja nähdään sitten seuraavassa jaksossa. Heippa!